taas mennään. Syöttäminen. Me ollaan jo syöttäminen käyty läpi, miten se lapsuudessa toimii, mutta nyt pelataan kumminkin urheilua. Niin pickleballissa tärkeä juttu on aloittaa peli syöttämällä pallo omasta ruudusta vastustajan vastakkaisen ruutuun ja että meidän onnistumisprosentti on noin 95-100%. Eli käytännössä joka ikinen kerta saadaan syöttää vastustajan ruutuun. Jos se aletaan saamaan, niin meillä pitää olla muita syitä. Kolme tärkeitä teesiä syöttämisen on, että me saadaan pallo riittävän korkealle, me saadaan pallo riittävän pitkälle ja että meillä on pallossa voima. Opettele nämä kolme teesiä, niin sinusta voi tulla vahva syöttäjä.